Mikko Koivu tulee kentälle, nyt pelataan 5-4 vastaan, tämä on parempi tilanne. Ja Sakuhan pääsee sitten sieltä 10 sekunnin kuluttua pois. Vielä kertaalleen Mike Knubelille. Suomi on pystynyt peittämään laukaisupaikat aivan erinomaisesti. Ei ole niittymään tarvinnut vielä parastaan esittää. Toivottavasti ei tarvitsekaan, tai jos tarvitsee, niin esittäkö sitten. Nyt tulee Yhdysvaltain paikka ja tulee komea maali. Kyllä, nyt sieltä tulee sitten Schneiderin kavennus. Tällä tavalla, kun Suomi saa juuri kenttäviehityksen täydeksi, niin Yhdysvallat taas kaventaa ajassa 13-14. Siinä aavistuksen verran suomalaispelaajisto nyt oli jo ehkä tuudittautunut siihen, että tämä on hoidettu. Ja Matthew Schneider, Detroitin 36-vuotias puolustaja, tulee ja kiskaisee vähintään yhtä komean kudin kuin Salo. Knobel jättää sinne laitaan. Uudestaan sieltä tulee sitten Doc Waitin syöttö hyvään paikkaan. Ja nyt oli Suomella kyllä kieltämättä. Nyt oli paketti vähän sekaisin. Oli alivoimatilanne vielä ja näin ollen siellä on maalin edessä sitten sen verran maski ja suomalaispelaaja heittäytyy siihen ja Yhdysvallat tulee peliin mukaan. Peli on 2-1 Suomelle.